Tää on ihan tottunut tähän hommaan. Tämä on ihan... Sitä koetettiin silloin, että toinen petelee ja näin. Niin silloin Okei. Tässä yritettiin, mutta todettiin, että mä oon helpompi ehkä näin sitten jatkossa. Ja teillä on 2 näitä valmiina ja siellä on ihan vettä, raanavettä. Niin, toisella on vähän kuin aina ajateltu, että ei mene sitten kaikki, jos tulee räkkäri ja menee tuohon, millä työnnetään sitä, niin on otettu. Eli toiseen siellä työnnät vettä ja toiseen siellä otat vettä. Niin. Joo, hyvä. Ja sitten... No sinä tiedät jo, että täältä on. Valmiiksi nostaa pään pystyyn. Niin. Ihan oikeesti? Joo. Et se osaa? Joo. Vau. Wow. Ja sen jälkeen se saa makupalan vai? Joo. Ihan loistavaa. Ruvetaan lopussa. Vähän kuin sitten kylmissä ollut se jälkeen. Niin joo, öljyhän jäykistyy. Ja vaan toiseen sieraimen. Joo. Joo. Ajateltu, että jos se kuivuu sille, että jos siellä... Tai muutenkin sitten limaa tuntuu liikkuvan kanssa paremmin kuin on jos se lähtee jotain, niin kyllä sitä vähän irrottelee. Nonni. Me aina vähän imutellaan, että se kanssa valluu tuonne nokkaan. Voi Alfred, sä oot kyllä aika taitava. Niin. Ja sua ei häiritse, vaikka mä oon tässä. No nyt ei nami maistu, kun jännittää. No, vähän no. Hyvä. Ota nyt vaan. Noin. Ei se kauhean ahne ole. Kyllä se kotona on. Ei se niinku ruoan perään, mutta herkkujen perään on. Ja tässä siis ihan ruokaraksuilla myötä mäkin hoitaa yleensä. Joo. Nyt on selvästi vähän jännä tilanne.